muistankohan mä enää mitään. Molemmat on lukenut ja vähän tämmöisenä maallikkona sitten kyselen kaikkea, mitä tuli mieleen kirjoja lukiessa. Ja tuttujen kesken Vesku. Ja siinä ensimmäisenä tuli, kun sehän on osa tätä trilogiaa, Spede, Simo Salminen ja Vesku, että onko näitä, kun sä oot näitä lähtenyt kirjoittamaan, niin onko siinä huumorilla niin kuin iso osa, että onko huumori sulle tärkeä? No se on about tärkein asia mun elämässäni. Kyllä se on, siis huumorilla Vesku ja Spede ja Simo valloitti mut silloin 5-vuotiaana ja oikeastaan kaikessa mitä mä oon tehnyt, niin jollakin lailla yritän aina huumorin mukana jopa synkemmissä aiheissa, koska huumori on hyvin lähellä kaikkia tunteita. On iloisia ja traagisia asioita. Sitten tästä Vesku-kirjasta, niin kun tutustuin tähän prosessiin, millä sitä olet tehnyt, niin kuin 20 vuoden aikana 25 nauhoitettua haastattelua eri lehdille niin kuin toimittajan ominaisuudessa. Ja sitten 10 vuotta sitten olet kirjoittanut siitä 200 sivua ja lähestyit Veskua niin kuin siinä mielessä, että jos voisit julkaista kirjan hänen elämästään, niin milloin se alkuperäinen idea tästä kirjasta syntyi? Siis se on tullut ihan siinä vaiheessa. Mähän tein 98 vuonna Uuno Turhapurosta sellaisen hyvin nopeasti, semmoisen 90-sivuisen vähän fanikirjan. Se meni siis silleen, että mä olin Uuno Turhapuro-elokuvan kuvauksissa, jossa tapasin ensimmäisen kerran Veskun. Ja silloin kysyin ohjaaja Ere Kokkoselta, että kun Uuno Turhapuro täyttää 25 vuotta nyt niin kuin tämän elokuvan myötä, niin ootteko te ajatellut kirjaa tehdä siitä? Ja sitten Ere oli vähän aikaa hiljaa ja sanoi, että no olisiko sulla aikaa tehdä se kirja? Elettiin toukokuun loppua ja Ere sanoi, että sen pitäisi olla sitten elokuun lopussa valmis, että kun tämä elokuva tulee ensi-iltaan, niin se julkistetaan siellä. Mä soitin kirjapainoa ja selvitin, että pitäisi 5 viikkoa aikaisemmin olla kirjat sitten niin kamat painossa, että laskin siitä sitten, että no se on sitten heinäkuun puolivälissä. Ja juhannukseen asti Spede Pasanen oli sitä mieltä, että hän tekee itse sen kirjan, niin jos mä vähän varastin kyllä siinä, mä en jäänyt odottaa sitä Speden lupaa, vaan mä aloin kyllä tehdä sitä sitten heti kesäkuun alussa, mutta siinä oli semmoinen 1,5 kuukautta aikaa tehdä sitä. Se oli vähän tällainen niin kuin juosten tehty kirja. Ja silloin jo oli semmoinen ajatus, että jos mä joskus tekisin kirjoja, mä varmaan tekisin elämäkertojakin. Ja Vesa-Matti Loiri oli ilman muuta niin kuin ykköshahmo. Ja sitten kun mä tutustuin Veskuun paremmin ja sit hän jotenkin tykkäsi mun tyylistäni ja antoi mulle haastattelua aina kun pyysin. Ja sitten se alkoi mennä silleen päin, että kun Vesku oli vähän semmoinen, sillä oli semmoinen oma hovinsa ja se oli semmoinen omanlaisensa kuninkaallinen, niin nehän tuli niinku sieltä puolelta aina ne pyynnöt, että voisiko toimittaja tulla tekemään hänestä jutun. Että hän antaa 3 haastattelua, niin mä olin aina siinä porukassa sitten yleensä mukana. Niin sitten kun se suhde siinä niin kun tiivistyi, niin sitten mä koko ajan enemmän ja enemmän ajattelin, että haluaisin tehdä kirjan Veskusta, mutta Vesku myös oma-aloitteisesti melkein joka haastattelussa sanoi, että kun hän ei sitä elämäkertaa meinaa tehdä, että hän muulla tavoin jättää niin kuin hiilijalanjälkeensä tähän maailmaan, että ei halua kirjaa, koska siinä pitäisi loukata muita. Niin sitten jossain vaiheessa mulla alkoi vaan niin paine kasvaa silleen, että mulla on 25 haastattelua, 10 tunteja, Veskun aika eksklusiivisia haastattelunauhoja, että eikö mä nyt tosiaan saisi tehdä. Mä rupesin kirjoittamaan sitä omin päin ja ajattelin, että jos mä saan sitä valmiiksi, sitä tekstiä, niin sitten mä otan Veskuun yhteyttä ja sanon, että onko sulle niin kuin ok, että vaikka sitten joskus kaukana tulevaisuudessa saisin julkaista tämän kirjan. Ja sitä mä jännitin, sitä puhelua ihan hulluna, että mä sitten soitan sille ja se meni vielä silleen, että mä olin laittanut Inkerin päiväunille ja ajattelin, että nyt mä soitan sille. Ja mä painoin luuria sen verran, että sieltä kuului se hälytysääni. Ja just sillä hetkellä Inkeri heräsi, mä jouduin painaa äkkiä punaista. Sitten Veskun
naureskeli, kun soitin uudelleen hänelle, että joo, hän vähän ihmettelikin. Kello oli 12 päivällä, niin hän oli jo pienessä sievässä silloin. Ja sitten mä rohkeasti esitin tämän asian ja kysyin, että olisiko niin kuin mahdollista, että kun sulla on, niin kuin, sä oot jo kertonut mulle lähestulkoon kaiken, että mitä mieltä sä olisit siitä, että mä joskus niin kuin tekisin tällaisen kirjan. Ja silloinhan se sitten sanoi mulle, että mä haluan, että mä teen, että musta tehdään pitää kirjaa. Mutta jos mä joskus annan luvan sille kirjalle, niin sitä ei kukaan muu mulkku tee kuin sä. Ja sitten mä luotin siihen, mä tein sitä kirjaa sitten periaatteessa niin kuin 2013 vuoteen asti loppuun. Ja päivitin sitä aina sitten välillä. Ja tein Veskusta siis uusiakin haastatteluita. Ja hän ei koskaan pystynyt mulle sitten niin kuin kasvotusten sanomaan, että nyt hän on tarttunut toisen kustantamon tarjoukseen ja Jari Tervo tekee sen elämäkerran silloin 2019. Mutta hän oli siis pyytänyt omaa luottomiestään kertomaan mulle sen tiedon, mutta sitten ei pystynyt, niin kuin, muisti kyllä sen lupauksen, mutta ei voinut sitä pitää. No siinä oli kuitenkin selkeä mandaatti tulevaisuutta kohti. Niin, tavallaan sitten on silleen, että toi kirja ei ole niin kuin varsinaisesti tehty Veskun kanssa, mutta käytännössähän se on, koska hän puhui niin kuin lapsuudesta, armeija-ajoistaan, teatterikoulusta, ensimmäisistä elokuvarooleistaan, myöhemmistä rooleistaan, musiikista, terveydestään ja ihmissuhteistaan, ihan kaikesta mahdollisesta. Ja mulla on kai niin kuin yhtä haastattelua lukuun ottamattaan kaikki tallella ja siitä yhdestäkin on lehtijuttu, minkä mä sitten tein. No sen kyllä lukee, tai huomaa kirjaa lukiessa, että asia on näin. Että siinä kuuluu se Veskun ääni.